Onko sinulla alaikäinen lapsi vai oletko peräti itse sellainen? Olet varmasti huomannut, että Suomi on täynnä alkoholimainontaa, jota ei saisi kohdistaa lapsille, mutta jota on käytännössä mahdotonta välttää. Tahtoisitko suojata lapsesi jatkuvilta alkoholiviesteiltä? Alkoholimainonnan rajoittaminen lainsäädännöllä on osoittautunut Suomessa jostain kumman syystä tavattoman vaikeaksi. Mutta ei huolta! Ongelmaan on nyt olemassa uusi käänteentekevä ratkaisu, joka on kokonaan omissa käsissäsi. Total Blocker on kätevä, turvallinen ja tyylikäs tapa suojata teini, varhaisnuori tai leikki-ikäinen lapsi alkoholimainonnan vaaroilta. Se toimii yhtä hyvin kotisohvalla, kaupungilla, urheilukisoissa, missä lapsesi ikinä liikkuukin. Total Blocker ei rajoita sosiaalista elämää eikä luontevaa ryhmäytymistä ikätovereiden kesken. Kun lapsesi saa sen, kaveritkin haluavat. Kohta koko kaveripiirillä on omansa. Total Blocker on kätevä kuljettaa mukana kaikkialle, sillä tuotekokonaisuuteen kuuluu kantokahva. Yksi koko, 10 litraa. Sopii kaiken ikäisille. Tilaa kerralla isompi erä, six-pack, eli 6 tuotetta 5 hinnalla. Total Blocker, se menee päähän.